Olga Juntusen ja Margarita Pirmakovan näyttely on kaksi aivan erilaista näkemystä ja katsetta Pohjolaan. Jokaisella heistä on oma leimainen taidetyylinsä. He matkustavat paljon ja matkojen tuloksena syntyy uusia taideteoksia. Margaritan Pohjola on täynnä kirkkaita värejä. Siperiassa syntyneellä Olgalla se on puolestaan hillitty ja karu. Juntusen teoksistaan löytyy tempera- ja vesiväreillä maalattuja sekä viivasyövytystekniikalla tehtyä taidetöitä. Eli hän on taiteilija, joka on yrittänyt harrastaa erilaisia graafisia teknikoita. Olgan tuotannosta löytyy tämmöistä hieman harmaata ja semmoista voimakasta tunnetta, koska hän esittää meidän Pohjolan, siis Pohjois-Venäjän, semmoisena mahtavana seutuna, josta löytyy paljon kallioita ja mahtavia järvejä, ja sitten se elämän tapa on hiljainen ja se on kyllä semmoinen vakava ja tämmöinen vaikea, jos voi sanoa, koska se varsinainen luonne, sehän on myös aika semmoinen kova ja toistaiseksi ei ole mikään semmoinen romanttinen. Mutta toisaalta hänen esimerkiksi siis vesiväreillä tehdyistä taideteoksista löytyy semmoista lyriikkaa myös. Esillä on pääasiassa jälkimmäisten 7-8 vuoden aikana maalaamiaan tauluja, etupäässä rakkaan pohjoisseudumme maisemamaalauksia. Pohjolahan voi olla aivan erilainen. Sen on voitava ilmetä kauniina eri vuoden ja vuorokauden aikoina, jopa erilaisissa sääolosuhteissa. Margarita Pirmakova on kotoisin Krimiltä. Hän syntyi Jaltassa ja kaipaa aurinkoa sekä kirkkaita ja lämpimiä värejä. Jos katsoo hänen vesiväreillä maalattuja siis maisemia, niin ne muistuttavat jopa ukrainalaista kansantaidetta. Se on semmoista, se on iloinen, se on semmoinen kyllästetyillä väreillä maalattu. Se on hyvin semmoinen iloinen ja tarmokas, jos näin voi sanoa. Margaritankin osastolta löytyy sitä paitsi, että on siis sieltä löytyy akvarellimaalauksia, sitä paitsi sieltä on gobelinia. Ja se on hyvin harvinainen Karjalassa tekniikka. Nämä gobelinit, nehän sopivat eri interiöreihin ja hän on sitä paitsi, että käyttänyt tämmöistä perinteellistä tekniikkaa, myös harrastaa ihan uusia menetelmiä. Ja siinä mielessä nämä teokset ovat todella hyvin, hyvin mielenkiintoisia. Järkiä kraski sivernamu человеку. Pitkän hämärän talven jälkeen pohjoisalueen asukkaat kaipaavat kirkkaita värejä. Kirkkaat värit vaikuttavat iloisemmilta ja kevyemmiltä. Tuttavani kertoi minulle, että hän oli pitkään ollut masentunut, mutta kun näki taulujani, niin se auttoi häntä. Siis työni saivat hänet iloiseksi. Teiteilijöitä erottavat ja samalla yhdistävät monet elämän seikat, muun muassa matkustaminen ja rakkaus pohjoisseutuun ja luontoon. Mutta tärkein on se, että jokainen heistä luo ja esittää oman ainutlaatuisen Pohjolan, joka silti on tuttu ja ymmärrettävä kaikille. Rein Rugev, Duart Petrov, Aleksandr Glushko, Vesti-Karjala, Petroskoista.